Joo, elikkä just kun ollaan varattu vielä 12 Lahdesta, työt on loppunut. Ja. Niin, viikko kehkävä 10, koska kilpailu ei nyt onnistunut tällä viikolle. Niin viikko kehkävä 10, kerro joku onnellinen muisto tai joku hyvä juttu sun lapsuudesta, eli tuo vaikka luokkaretti, joku syntymäpäivä, joku onnellinen juttu, vaikka tämmönen hyvä, iloinen kautta onnellinen juttu lapsuudesta tai nuoruudesta. Ja minä voin sanoa, että mun ehkä iloinen juttu oli se, kun meillä oli ala-asteella, meillä oli luokkaretki, ennen kuin oli käynyt, missä mä nykyisin asun. Silloin oli meidän kesämökkinä, niin siellä koski. Niin me pitäkin käydä luokkaretki. Ja sitten käytiin vähän soukkelemassa yksi jäkettiin tuonne keskelle järveä, kun siellä näkyi semmonen kivi. Jäkettiin se sinne ja lähdettiin kakas rankaa. No ei missä siellä kauan pidetty, mutta vähän aikaa kumminkin. Niin se on ehkä semmoinen iloinen juttu, mikä minä muistan, semmoinen hauska, rento juttu. Onhan noita paljon muitakin, mutta mihin se nyt on? Ja muutenkin silloin oli paljon, jotka tykkäs olla täällä. Eräskin ruokkari kyllä sanoi, vaikka toivottavasti tämä päivä ei loppuisi koskaan. Sain kuulla käskä vasta jääkikäkeen, mutta hän oli niin onnellinen siitä, että hän sai tulla tämmöiselle maaseudulle viettää rauhallisen päivän. Hän tykkäs siitä. Mutta tämmöinen viikko kehtyvä tällä kertaa ja ensi viikolla kilpailu. Osallistukaa silloin, osallistukaa nyt. Ja jos sinulla on joku viikko kehtyvä mielessä, saat ehdottomasti tehdä sen kyllä. Kunhan vaan sanot, että milloin sinä teet sen, ettei tuu päällekkäisiä viikkokehtäviä sitten. Mutta kiitos, kumarus ja niin edespäin. Kyllä on niinkään saanut makeat naurut tänäänkin, kun näin paljon mopoilijaa tässä paskasakeessa ajelevassa. Kyllä oli varmaan niin kiva oikeasti ajaa siihen rekankin takana ja henkilöauton takana, kun tää saakana pura roiskuu täällä. Ei siinä, mukavia ajohetkiä vaan. Saikaa tulla takakalviin.